No niin. Ostin itselleni joululahjaksi tämmösen Ursuitin MPS. Täältä näkee kohtalaisen hyvin, että tää on kerran käytetty tai ei ollenkaan XL koko, kun kuvittelin, että vanha Ursuitti se päälliasu on XL ja se on väliä. Niin tääkin on niinku tällä kun tää pukee. Eli mulla on täällä nyt tämmöset fleecit ja pitkät kalsarit. Ja sitten pelkästään tää flanellipaita. Tää mennään ihan jees. Otetaan kello vielä pois. Noin. Mut sit kun laittaa vetoketjun kiinni. Mä en viitti laittaa, kun mulla on tää parta, niin mä viitti laittaa sitä kokonaan kiinni. Täällä on tää kuminauha, niin tää on 108 kiloselle todella tyköistuva. Tää näyttää, että täällä on väljyyttä. Mut sit kun menee niinku silmät pois niin kun tekee jotain, niin tää on niinku aika tyköistuva. Aika vähän vaatetta alla. Eli mä haluaisin enemmän tänne alle. Tietysti pienempi masu olisi parempi. Mutta enemmän vaatetta alle. Tänne ei mene tän enempää. Sen takia tää on myynnissä. Hihasut, tai siis nämä hihamansetit, joutuisin leikkaamaan sentin auki. Tai niinku lyhentää. Sen takia kun mulla on tämmöiset räpylät, niin en mä saanut nyrkkiä läpi, mutta varmaan näkee, että aika kireet on. Tää oli mulla yhdellä pilkkipäivän päällä. Koko reissu kesti noin 6 tuntia. Ja mä huomasin autoa ajaessa, että tää niinku vähän kinnaa, kun istuu. Mutta todennäköisesti se johtuu tästä kuminauhasta täällä takaa, kun se pitää se paikallaan, niin tää ei niinku oo silleen väliä, kun haluaisin. Mun on pakko myydä tää kerran käytettynä 400 €. Tulkaa sovittaa, ottakaa yhteyksiä. Löytää mun nimellä Facebookistakin ja sieltä kautta Messengeriin ja niin poispäin. Mut noin 6 tuntia käytetty ja nyt tää oli 3. kerta kun mä laitan tämän puvun päälle. Niin kaulamansettiin en oo leikannut enkä koskenut yhtään enkä laittanut edes rasvaa. Ja pakettiin tietysti kuuluu Ursuitin kassi, missä puku tuli. Plus tämä pussi, missä näitä paikkoja ja vetoketjurasva. En oo tätäkään avannut, mutta sen verran en voinut palauttaa, kun mä leikkasin nämä hihasut auki, kun mulla ei veri kiertänyt oikeesti eikä meinannut nyrkkimänä läpi. Mä ajattelin, että hajoaa tää puku ennen kuin saa sen päälle. Mutta mun on pakko myydä 400 €. Tulkaa tekee kauppoja.